kaikille! Säästöpankkien kotitalouksien suhdannekatsaus on jälleen julkaistu. Sehän on tällainen julkaisu, joka tehdään 2 kertaa vuodessa ja siinä käydään läpi taloustilannetta nimenomaan kotitalouksien vinkkelistä. Ja lisäksi nostamme siellä mielenkiintoisia nostoja tuoreesta säästämisbarometristamme. Ja heti alkuun voisin yhden positiivisen noston tehdä, nimittäin tämän vuoden barometri kertoi, että kotitalouksien kokema taloudellinen ahdinko on kääntynyt laskuun. Siellä nähtiin aika selvää nousua viimeiset 2 vuotta, kun hinnat nousivat ja korot nousivat ja kotitaloukset tunsivat sen kyllä siellä arjessaan, mutta nyt tilanne on kääntynyt pieneen laskuun. Jos vähän taustaryhmittäin paljastan jo tilannetta, niin naiset kokee ahdinkoa miehiä enemmän ja ikäryhmittäin 35-44-vuotiaat kokevat eniten ahdinkoa. Ja tämä on itse asiassa ryhmä, jossa ahdinko viime vuodesta nousi. Veikkaan, että tämä on myös ryhmä, jossa asuntolainat ovat vielä aika suuria ja se korkojen nousu tuntuu vielä siellä omassa taloudessa. No tässä katsauksessa katsotaan asioita kokonaisuutena, katsotaan kotitalouksien tuloja, menoja, varoja, velkoja. Jos muutaman noston tekisi, niin se voisi todeta, että kotitalouksien ostovoimahan on jälleen kääntynyt nousuun ja me odotamme, että tämä nousu jatkuu. Toki kaikki ei ole ihan näin onnellisessa asemassa, mutta valtaosa kotitalouksista kuitenkin. Hintojen nousu on rauhoittunut, inflaatio ei ole enää Suomessa ongelma. Aika mielenkiintoinen ero on, kun katsotaan vuokra-asujen ja omistusasujen inflaatiota, siitäkin enemmän tässä itse katsauksessa. Velkaantuneisiin kotitalouksiin viime vuodet on iskenyt aika kovaa korkojen nousun myötä, mutta nythän tilanne on helpottamassa. Korot on kääntynyt laskuun ja ehkäpä se velkaantumisastekin siitä pikkuhiljaa kääntyy jälleen nousuun. Sijoitusmarkkinoiltahan on tänä vuonna saatu ihan mukavia tuottoja ja näkymät tästä eteenpäinkin ovat ihan kohtuullisen hyvät. Ja ehkä loppuu vielä pieni positiivinen nosto siitä, että huomasimme tämän vuoden barometrissa, niin kuin kaikkina aikaisempinakin vuosina, että ne ihmiset, jotka säästää ja sijoittaa, niin heillä on paljon muitakin positiivisempia tunteita omasta taloudestaan. He stressaavat vähemmän raha-asioistaan, tuntevat tulevaisuutensa turvallisemmaksi ja ovat myös onnellisempia. Kannattaa siis lukea meidän tuore kotitalouksien suhdannekatsaus.